Oot sä kokeillut jo tota soittokelloa, toimiiks? No toimii. Yes. Kun lähdetään lapsen kanssa liikkeelle, niin hyvä on tarkistaa ensimmäisenä, että on sopivan kokoinen pyörä alla. Voi olla esimerkiksi apupyörä tai potkupyörä. Ja sitten tärkeä juttu on totta kai pyöräilykypärä ja että se pyöräilykypärä on säädetty oikein. Mitä kypärä on sitä varten huojana? Kyllä. Sitten mä luulen, että oltais valmiita lähteä harjoittelemaan. Mitä mieltä Eli oot? Joo. Hyvä. Lähdetäänkö pyöräilemään? Aikuinen voi olla auttamassa siellä tarakan takaa työntämällä tai sitten esimerkiksi sieltä satulan alta tai selästä. Ja täällä Eeli, tärkeä juttu on, että sulla on päkiät siellä polkimilla just tolla tavalla, hienosti. Ja kädet on siellä ohjaustangolla. Muistat, miten ohjataan ohjaustankoa? Noi, hienosti. Ja yksi tärkeä juttu vielä, eli katse pidetään eteenpäin, jotta tiedetään, mihin ollaan menossa. Jos mä katsoisin vaan tälleen maahan, että mä hoitin varmaan tämmöitä huolaan pamppalla seinää. Kyllä, hienosti hoksattu. Eli lähdetään painamaan sieltä polkimelta eteenpäin. Aikuinen pikkasen auttaa, hienosti. Katse eteenpäin Eelillä, hienosti menee. Jos polinten käyttö tuntuu lapsesta vielä haastavalta, niin voidaan aluksi ottaa siitä polkupyörästä ihan ne polkimet pois. Ja aloitella sitten niin kuin potkupyörämäisesti harjoittelemaan ja sitten lisätä sit polkimet että apupyörät, että päästään liikkeelle lapsen tahtisesti. Yes, hienosti meni Eli. Yes. High five.